niin jalkoja ei näe. Ajatelkaa kuinka sääty. Grenade! Ai me ei ole. Enemy spotted me! Someone here, defend the spawn! Bombardi out! Riimi lähti kiertää, tulee pyramidis. Onks toi meidän oma tykki? Ei. Ei, meillä on kill joint. Oh! One enemy remaining. Missä vittu tää Phoenix jo? Grenade! Oh, vittu mä luot soi Toastina hetki. Azos Bob. Flawless. Ah. Moi hän we live another day. Mulla on kyllä meidän hommissa. Kiitos tiivistä. Where do we go? Oho. Okay. Mä ostin Phantomin, elikkä toisin sanoen kun mä kuolen, niin joku... Joku sitten nappaa sen ja tappaa kaikki. Onks sul sitä flashia? Mulle. Niin. Annan, kaks. Noni, siinä on sulle kekoase. There is a gun for you now. Inti hiljainen. Todella hiljainen. Tuo, sä jutun takana. Crafters. Miten niitä on kuolla vittu ikinä toi saakeli? Saakeli. Ai nyt se kuoli. Varo, varo, varo. Iiii! Mä oon 14 HP. Oota, mä voin tulla hiilaa. Missä sä oot? Oi vittu, mä hiilas! Sori. Eli teillä accidentto. Ah. Mikä on siellä? Reload him. Tää tulee spawnista. Joo, kuulee ainakin sieltä. Olit sä ampuu ton läpi. Mä oon tuon takan. Se on sieltä takan. Säästää niiden pistoolit. Ai, oh, se on reissi, täällä on reissi. Enemy remaining. Run, run, run! Run! Tässä olen. Run! Onko aina kiltoakin täällä? Mä kuolin. Miks te kaikki kuolit? Mä kuolin siihen rajalle. Mä olin testaa pysyks tossa selvihengissä. Now I know how annoying my healing. En pystyny. OK! Tää näyttää meitä meidän ekotilanne vähän huonolta. Fokus toinen määrästä kredittiä. Jos joku olisi kysynyt, että voittiinko me äsken räämiin, jos kattoo, niin on vaikea sanoa. Mut nyt kun ne äsken osti, niin ei oikein ole rahaa. Oho. Meillä on pari kunnon aset. Okay. Minä kuolin, sitä on yksi fiiliksi. Kerttu, sulla on sit pomppi. Halutessasi voit antaa sen minulle. Joo. Hadn't the vision. Tällä me on. Ai vittu. Tuli kaks. Vittu. You disappoint me. Ja kapuolelt. Takan oli se saakeli. Dartti. As much as this world hurt me, it's mine. And I will kill to defend it. Mä saan asettu yhden aseen. Mä en vittu ostan. Aijaa. Mä saan ostaa kaks asetta. Niin meillä olis kolme asetta, kannattaako siinä mennä? Säästetään. Se voi ostaa itelle jotain coolia. Mä menen ostaa sheriffin jollekin. Aatteko te käyttää te kaks yhtä? Mä en osaa. Niin, mä en osu sillä mihinkään.
hirveän kannattavaa. Mä en tehnyt enää ollenkaan warm upia tähän peliin, niin sit mä oon pelannut muutaman pelin, joka on niin huono. Jos mä en tee warm upia. Sä nyt sä haluat pelaa vaan yhden pelin. Olemik 101. Killjoy Phoenix 101. Sos. Launching smoke. Oi, joo, toi vaan. Ja John Midis. Se näytti jo työn äsken. Käväsi. Oi vittu. Spike down B. Oi vittu. Oi vittu. Mä asuin sitä päähän 145. Tavaa se on niin äärettävää kuin 145. Vielä pahempaa kuin 148. Ei, ei, mut kun jos sä asut sheriffil päähän, se on liian kaukaa, se on 145, niin se on niin ärsyttävää, koska sua pitäis palkita siitä, että sä osuit päähän. Mut se vaan vituttaa. Jep. Ja sun Marcel. Niin, mut sheriffil. It's different. Just let loose. Tää haluaisit ruusu. Täällä on tällainen juusto. Tällainen juusto, vähän viiniä. On, mut sit tälläkin. Oppi midissä. Pääs. Pääs mikä meni. Smoke's down. Watch your eyes. Stealing fake. Stealing fake. Tämä on kohta. Aaaaah! Mistä tää tuli? Mitä tapahtuu? Mä tulin niistä kaksi tyyppiä kuukottaa. Stay in range of my stim beacon. We'll mow them down. Saadaanko me ostettua? Jep. Joo. Niin meillä on koko ajan se Killjoy-granaatti. Melkein osata pelaa sitä sen. Joo. Melkein osata pelaa sen ympäri. Mä oon nyt full by B hyökkäystä, jos ole onnistaa tässä. Pysä ole. Mä voi viittää full B hyökkäystä. Reloading. Mä oon näytä meille. Reloading. Onks se bottaus joku? Ei, clear. Okay, clear. Miten vitussa? Oh my god. Someone's mid. Vapuilla Killjoy oli eeppisin taistelua kautta aikojen. Jos oli silleen, että kumpi missaa enemmän. Eiku tulee täältä. Mä herätän sitä henkiä. Your duty is not over. So one enemy remaining. Joo, se on tää. Miten se ei kuollu? Mä oon ihan vittun varma, et mä asuin siihen. Osaanko mä Killjoyt jalkaa? Eh. Okei. Okay. Ne on uudestaan peli. Niin tää oli psykedeellistä. Psykedeellinen Reina Ult Dream Steamin kanssa. Liian nopeesti ampuu. Tästä saa ostettu jotain matoja vai? Kaikki ampuu. Toi paras kun ottaa Odinia vielä. Matoja? Sos. Mikä tää molemmat? Miten vitussa mä mukaan? Hei! Launching smoke! Oho, niillä on tuhnu. Oho! Spike down, B.
on spyykki. Smoke's down. Laitan sokeutuspaskan. Älä laita vielä. Mut toi mieluummin. Missä on? Mä näen sille. Ah, no. You should run. Miten mä en otu tuohon killjoy? Mikä vittu kusetusta? Mikä vittu? Toi on sun tuolla paskalla suoraan mua. Aa, se tuli hakemaan. Mä en tajunnut katsoa sitä. 30 seconds left. One enemy remaining. Skill jam B:llä, että voitte sprinttaa alle. Jota mä en osaa käyttää. But it's pretty. Tai se oli spawnis viimeks, mä veikkaan, että se meni B:llä. Eikö se oli B, mä näin sen B:llä. Ten seconds left. Mä en osaa tehdä kill jam. Katsotte nyt vähän niinku samaa kohta. Toinen vois kattoo Triitä. Tuleeks se sieltä oikeesti? Älkää molemmat vaihtako! Täältä tulee. Tulee spawnista. Ai mennä siis tänne. Mä se... Mä se tänne tuu. Vaan, täältä on Ares ihan vitun koko ajan. Se on vitu... Vitu top racker, se vitun Aresilla. Vauta. Vitun nolo. No olihan siinä yhden, jossain meidän pelissäkin. Me vieläkin B:llä vai? Haluatko me vaihtaa tätä onnistunutta? No, ei vaiheta. Mennään tänne B:lle. Kunnes toi kiirto no, alkaa tuoda tänne B:lle, sit me voidaan mennä takaisin alle. Mä menen tänne. Tiedätte sitten mitä myös voi tehdä? Eihän se tekee sellaisen smoke pääsin, että tohon ja tohon, niin pääsee suoraan saitille. Aika hyvä. No mut kuka et tulosta. Mulla on nyt operator, mä en tehdä. Meillä on midi hallus. Kyllä. Mä oon kaikki varmaan saiteen. How boring. No, mä lähden. Vittu, just kun mä sanoin, että mä lähden ja sit se tuli. Mikä persen naama. Spike down, B. Oh no! Turva siihen. Se vieläkin midissä vappuun. No kun Sage, mä kuulin sen, niin sit mä hengailin. Sage on kuollu. Niin, mä tapoin sen. That's the issue. Okei, mulla on taas 30 seconds. Mulla ulti teki 140 damakea. Kai ei vielä kuollut. Varmaan sova. Ei ku ei. Tohon vittu. Varmaan yhteen. Mä oon tehnyt 170 damakea tohon Phoenixiin. 10 seconds left. Mä tein siihen 66, dammit! Fuck. I think meat is out of question. Okei, nyt mä pääsin eroon mun operatorista. Stinky boy, stinky boy. Siis mä kuulin, että se tuli täältä, niin mä menin tohon nurkkaan piiloon ja ammuin sen selkään kalastikin, kun se hyppäs mun yli. Mä lähden nyt ja sit se tuli. Mm-hmm. En osunut. Watch your eyes! Reloading. Sage on tossa sen seinän päällä. Oi, vasemmalla. Stealing sight. Vasemmalla. Se reaktioi nopeasti. Engineer,
Spike down. Mä en nähny kyllä mitään. Minä rähtössä. Vitu persi. No, silleen ultiin. Tele papa. Kaffi jääksä. Thirty seconds left. Spike planted. Se on reissu. Kuka on nähnyt reissu? Nope. Kakalla. Eikö se on spawnis? Tuo on nyt se kakalla. Se tuli aikaisemmin midisti jossain vaiheessa. Joo, se oli treesissä. Brace? Good. Never lose your voice. Siis ihan todella paljon enemmän puolustus. Mitä me menee ok? Mm-hmm. Smoke's down. Niillä on vielä vaikka rahat. Katsotaan, pusseeks mä kurkkaa. Kill try täällä. Aina tuo oikea se paikka. Turasit jalla pers. Ai ai! Tuo on vaan kuollut midis. Ja kaikki. Aaaa! Sake teidän takaa tää nurkas! Varokaa! Mä luulin, että sieltä... Mä kuulin sieltä jotain, mut sit... Tulee, et sieltä sieltä. Vittu, se ei tiedä. Vappu, sun apu toi dro... toi juttu. Ei vaan oo sieltä. Pirtsu. Spike down A. Vittu, mä voin mennä tonne, kun tuolla raftersissa on joku. One enemy remaining. Toi oli siellä. Voi mennä. Siinä oli jokeri nauro. Ah, sori, mulla on pommi, mä en tainnut. 30 seconds reloading. Left. Spike planted. Oletko sinne? Ah, se tulee. Enemy spotted. Hey! Ruutu muuttuu yhtäkkiä paljon valosammaksi. Tää koska mä olin uutissa. Drop, stay safe. We're going back in. Solo, mutta siksi et on. Tää on Killjoy. Kiitos. Lost what? Kai. Mitä? Thanks. Kato toi, miks mun... Kai. Mitä tapahtuu? Mä katsoin, mä kysyin vaan, että solo uuttaisiko toi kiltio, mutta sit mitä ei kuulu, niin mä luulin, että mun mikki ei toimittaa. Joku on tässä. Mä voin tulla heittää boombati. Bombay out! Tim beacon down. Mä enää tänne kulmaa. Joo, okei. Okay. Tuo on vaikka midia. Joku on midissä. Launching squad! Go! Reloading! Someone... Grenade! Smoke's down! One enemy. Miten vitus mä en mukaan osunut spike siihen? Mitä helvetin persettää? Ei se vaikka just ollut. Onks se ollut PvP-pelaaja? Onks se sieltä? Smoke's down! Ainakin Aalla oli se. Eiku ei ollutkaan. Never mind. Kuoli silleen robotti. Last round before the switch. Mulla on rahaa, haluatko koetaan?
or give it to me. Good cause either way. Tässä on yks vaan. Masti jollekin, jolla oli paljon masea. Masti Ruusulle, kun Ruusulla oli jo paljon rahaa. Tässä on jollekin fantaami, joku haluu skinin. Take everything. Kakkaa paketissa. Aha. Se varmaan... Se varmaan yritti, mut se ei osannut. You should run. Vittu yes. Tapoin jo. Tullaan. Nova vissi vielä B. Nowhere to run! Aaaaah! Okei, juoksin suoraan tuon paskaa. One enemy remaining. Team Ace. Team Ace. Switching sides. Great time. Just me. I'm gutted. Aha. Mä suljen tän. Mä tiedän mitä muuta. En mä suljekaan, ei mulla oo sitä vitun vaalia. Sit jos sä haluat sulkea sen, niin se kannattaa tehdä silleen, että tekee sen niinku tästä tänne. Niin silloin se, niitten pitää rikkoa, että jos ne haluaa tulla siihen leinille, niin niitten pitää rikkoa ihan vähintään kaksi palaa. No, mä en olisi huono laittaa sitä seinää, mutta I can try sitten kun mulla on... Sitä vähän pyöritään tässä katto, menen toiselle kulmalle. Okei, nyt tulee tänne. Joo, B:llä on ainakin sake. Aaaa, ne on kaikki täällä! Joo, sakekin oli tuossa midi. Voitas se. I'm so healy. I'm so low. Grenade! No, mulla vähän kestää, kun mä mietin, mitä mä pitää tehdä. Mitä helvetin päähän? Ei täältä nyt push. Täältä tulee joku vielä kyllä. Vai lähtikö se pois? Vittu moni vitu vähän. Jep, pänttää tonne alle. Spike planted. Phoenix hunting. Kinked. Tuu, mun on 10 sekunnin päästä hiili. Mä tuun! Siis. Aaaa, mä kuolen! En mä kuollu, mä tuun! Phoenix on edelleen. Last player standing. Mä en tehnyt mitään asialla. Mä en masukkaan sen. Me lähti pois sieltä myös. Ota mua täältä pois. Aina joo, mene vaan pois. Me vaan pois! Voi vittu! Just rajalle. Tää oli... Drink some water, reload your mags, and let's get back out there. Ruusen tottunut siihen, se voi vaan singota. Joo, sit mä olin super confused, sit mä enää tienny mikä suunta oli oikee. Mä lähetän sulle loistavan meemin. Mä oon yks HP, kun mä ammuin sinne saakeliin. Killjoy bottiin. Mennäänkö lähetten puolelle? Tulen teille ainakin tuolta... Joo. Darts. Ooo, kaks! Grenade! Mä aseet, täällä on aseet jossain, se on Marsal. One enemy remaining. Spike down B. That's a lot of them. En mä tätä haluu! Ei, se tuli vaan uudestaan! Kattokaa, siinä on skinny. Mä voin ottaa bulldogin. Mitä mä saan tilalle? En mitään. Ei se tullu mulle. Mihin se meni? Meni tuohon Stinalle. Ah.
Onko tosti ne haluksesi vai otanko mä sen? Oho. Meillä on 7 sekuntia aikaa. Don't hold back. Ai, sattuu vähän tuollainen koira. Ah, meillä tuli taas se darts. Aallan tyyppi. Joo, Bella smoke ja Aallan smoke. Bella tuli myöhemmin. No meidän smokeit. Oh my fucking god. Out of here. Tosiaan siellä jossa. One enemy remaining. Ai saatana. Vittu mä yritin klikkaa tohon nopeen. Se on ehkä siellä nurkassa. Mulla on boombotti. Okei. Lähtikö se rotetaan rotaporona tii? Aaaaah! Täällä on! Midis. Mä löysin sen! Toi bulldog kuulostaa kaukaa. Tässä bulldogissa on tämmönen bulldogki, joka roikkuu tässä. Toi bulldogki kuulostaa siltä. Sitä käteen kattoo. Näköjää. Katsos joku papa. Ei, kuka vittu! Älkää viehkö löysi se mun spektre. Jos me bulldogki on, niin asun mun. Tätä on funny. Mitä on Faustina. Alko. Mahti sun aseen. Paikka, mitä? Aalla. Midis kaks. Sage ja Sova. Tuntuu, että ne on aalla. Mä sain Sova ja Sage midis. Keko, mä tuun hiilaa, mä tuun. Kiitos. Mä en katso midi. Spawnissa. Hit me. I dare you. Hit me. Rotating. Ai takas Aalle vai B? Ei, kun sinne. Vittu mä tiesin sen. Vittu, mulla oli kuulemaa. Mä joutuu kattoo siitä. Bombay out. Spike down, attacker spawn. One enemy remaining. Flawless. Melki kuolin sen. Onks niillä aseet? Are? Vanda, mulla yks Vanda. Joku tarvii Vanda, ne olis joku Vanda, niin. Mä haluun bulldogia, sori. Mä en myöskään haluu tuota paskaa. Pelaa sillä tai osta joku. Mä tuun sit B:lle. Mä ettei olla tän. Kummin päin se vappu oli? Niinku silleen, ettei pääse saitille. Sun ei tarvitse mennä noin lähelle. Jep, sä et katso myöskään oikein siihen kulmaan. Tai siis mitäkään tästä. Vittu! Sä menit liian syvälle. No kun siinä oli se seinä, niin se ei liikkunut niin pitkälle. Sun, niin kun sun pitää tulla takaisin päin. Niin mä... Bella. Open up the sky. Joo. On tää maailman pitkä fänkki tää myös. Ja Toustina on taas. Afki. Toustina ehkä nukkumassa. Vittuu! Voi sun Phantom, mä oon saanut sen vitun fiilis. Pitääks on Toustina mennä vai? Player standing. Ei tarvitse tähän enää aikaa yöstä. Niin, tähän aikaan yössä ei varmaan ole. One enemy remaining. Mitä superakkiä saa. Down, mid. Ei voi tietää. Toustiina lähtee se on. Ei, mä vaan keskityn tähän. 30 seconds left. Se on siellä, se on siellä. Vittu, mä näen sen. Hiukset heilat.
Spike planted. Onko se poraa läpi? Vai. Sen takia aina, että esimerkiksi jos tulee niinku riiteikkaa, niin kannattaa niinku ampua tavallaan tästä. Tosta boathousen seinällä, because et jos joku seisoo tossa boksin päällä. Clutch! That's why they put me in charge. Tag. I'm here with my bulldog. Bulldog with a bulldog. Joo, vappu, mä olin nähnyt ton kanssa tänään ton meemin ja, tai ton ja nauroin. Mäkin olen nähnyt sen monta kertaa. Mä en ymmärrä, kuka vittu sen on päättänyt. Jep. Siis se on niin, anteeksi nyt vaan, mut todella ruma. Sen naamassa on jotain. Voit tulla tänne. Tästä. Ja sitten niinku suuntaat sen siitä tosta tänne. Okei, parempi. You should run. Ei, miksi mä menin takas siihen? Molly! Ainoa, joka on saatu. Ei vittu vaan... Katsotaan tätä kultaista bulldog. Eikö tää simmer bulldog? Vittu! On muuten liian tylsä. Täältä saada vähän jännitystä. Kiitos, oli taitilla. Sä oot tapettu ne molemmat. Se vaatii sen, että hän on kävi. Sä vaan haluaisit säästää se bulldog. Piti säästää bulldogge. Kultaneen bulldogge. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? Gun can I get a drop? Thanks. Mä olin ostamassa sen, mutta ei mulla ollutkaan rahaa. Se oli bulldogki siellä spawnissa. Ah, mitä mä oon tekemään? Onko se sulkemas ruususea? Joo. Sitten minä menen aalle. Launching smoke! Ei tuu pian meidän. Joke's over! You're dead! Sitten mä en sulke. Enemy spotted A. Reloading. Hadn't been reached. One enemy remaining. Flawless. Kolme voittita. Defenders win. Mä en tehnyt mitään viimeiseen viiden roundiin. Olin elossa, mutta en tehnyt vittu mitään. Mä en tehnyt mitään koko pelin aikana. Kuolin monta kertaa. Mut joku varmaan teki jotain, kun me voitettiin. Vittu, montahan peliä mä oon pelannut putkeen, kaikissa vittu 4 tappoa. Oh, Keko on 3 tappoa menemään. Mulla on korkeampi asiassa. Mä silti ollut. Jep. Mä en tiedä miksi. Tuli enemmän first bloodeita eteen. Ei, ku combat score. Niinku sä oot vaan tehnyt enemmän siis damagea. Damagea tai jotain.